Jaa, kyllä on Suomen maassa ja täällä Vaasan seudullakin tullut vettä joka muodossa tänä vuonna. No, kyllä näillä vesimäärillä täällä pärjäillään, vaikka on vähän jossakin päin tulvinutkin. Että tuolla muualla on muuten vaan muunlaista ja kaikenlaista. Kilimandžarolla satoi räkeitä. Vuorikiipeilijä sai pahasti siipeensä. Takapihalla suvessa Suomen minä tein pahvista koijan. Ryömin sinne nukkumaan heti uutisten jälkeen. Muutos on tuuli, anna sen puhaltaa. Asioiden täytyy antaa olla, ellei niitä voi parantaa. Maailma tarjottimella, kuka saa, kuka osaa, kakkua jakaa.